5. 150. Nyppy oikea täys miinus. 201. Vasen eri. 120. Nyppy 4 oikea K. 5. Lyhyt oikea K yli. 4. Puolipitkä vasen K loiva alku. 8. Vasen K, 2, oikea K yli. Eli vasen K, 2, oikea K yli. 120. Lyhyt oikea eri. Lopussa yli hyppää. Eli lyhyt oikea eri lopussa yli hyppää. 5 oikea K. K. 5 vasen täys miinus. 100. Puolipitkä vasen täys miinus. 8. Lyhyt oikea helppo 5. Lyhyt vasen eri yli. 200. Lyhyt vasen yli 100. Vasen eri. Eli 100 vasen eri ja pitkä oikea K ylös. Lopussa yli. Pitkä oikea K ylös lopussa yli. 150. Oikea täys miinus. 6. Vasen eri 4. Puolipitkä oikea eri. 5. Vasen eri 8. Lyhyt oikea eri. 4. Vasen täys miinus 100. Vasen täys 250. Nypyltä puolipitkä vasen eri. 5. Lyhyt oikea 2 vasen K. Toista 5 lyhyt oikea 2 vasen K. 200. Oikea täys miinus 6 vasen K. Toistan 6 vasen K. 4. Lyhyt oikea eri 6. Puolipitkä vasen eri 5. Pirun pitkä oikea eri. Eli pirun pitkä oikea eri. 4. Lyhyt vasen eri yli. Toistan 4. Lyhyt vasen eri yli. 120. Nyppy vasen K. Eli nyppy vasen K. 8. Lyhyt oikea eri. 120. Vasen K. 2. Lyhyt oikea eri. 5. Vasen eri 4, lyhyt oikea ja vasen täys miinus yli. Vasen täys miinus yli 5, oikea eri. 150. Oikea täys miinus. Lopussa yli. 200. Nyppy vasen täys miinus. 6. Nyppy 6. Puolipitkä oikea K yli. 5. Lyhyt vasen eri. 8. Nypyltä puolipitkä oikea K aukee. 5. Vasen täys miinus. 8. Oikea täys miinus. 5. Vasen täys miinus 120. Vasen täys miinus 200. Oikea täys. Eli 200 oikea täys. 120 alas. Lyhyt vasen 100, lyhyt vasen eri. Jatkuu 5 vasen helppo 8. Oikea eri. Helppo 8 oikea eri. 100 vasen täys. 8. Nypyltä lyhyt oikea eri 120. Nyppy hyppää, sido vähän tähän 8. Vasen K ylös. 4. Lyhyt oikea eri. 150. Lyhyt oikea K. Toista lyhyt oikea K. 120. Nyppy lyhyt vasen eri. 150. Oikea täys miinus 200. Nyppy oikea
oikea täys miinus 250. Vasen täys miinus 250. Lyhyt vasen eri yli. Toista lyhyt vasen eri yli. 150. Nyppy 100, oikea eri yli. 8. Pitkä vasen kooloiva alku, eli kooloiva alku. 100. Nyppy, oikea täys miinus 150. Lyhyt vasen helppo 8, lyhyt vasen K5. Oikea K alas, aukee ja maali.